aina pluskatsastuksen puolella, ilman muikkuja. Tiden kommer, ska klapparna slås in. Och alla är så glada, vi har kvar vår barnasyn. Tomten bara minns, gåvan att till var och en. Så får vi allesammans fira jul igen. Hejsan, hoppsan, faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan, hoppsan, faller allera. Yhteistyössä. Aleksi Saarala, tiukka matsi sarjakärkeä vastaan. Jatkoin sitten kaverille, millaiset fiilikset pelistä? No ihan ok fiilis, että ei, oltaisiin ehkä jopa ansettu kenttätapahtumia nähdä 3 pistettä ennen jatkoaikaa. Että oltiin parempi joukkue ja mutta se on vaan, tämä jääkiekko ja aina ei mene. Ja kenttätapahtumia mukaan toi piste. Ja. Niin se eka puolitoista kerran oli vähän semmoista tämmöistä, ja sitten se teidän tasoituksen jälkeen te veitte kyllä ihan selkeästi matsiin, mutta palkinto ei vaan sitten tullut tänään. No ei tullut. Se oli se, niin kuin sanoin, niin se eka puolitoista erää oli vähän semmoista ympäripyörää, että ei oikein ollut niin kuin mitään erikoista, mutta sitten saatiin hyvä vaihde silmään siinä, ja oltaisiin voitu olla tietyllä tavalla jopa yksinkertaisempia maalipaikoissa sellainen, että oltaisiin voitu rankaista, mutta ei oltu ja räplättiin kiekon kanssa vähän, niin sitten mentiin jatkoon. Just näin. Osaatko sanoa, mitä siinä tapahtui sen maalin jälkeen, kun te otitte hallinnan ihan totaalisesti tässä? No, tuolta se pitäisi näyttää aina. No, niinpä. Mitään muuta. Okei. Okay. Sä et taas vaihteeksi aika pahanäköisesti käsille ja tällä kertaa tuli vielä täysin peli ulkopuolella. No joo, se tuli siihen samaan sormen, mikä tuli sellaisiin KK-pelissä, että ei mitään vakavaa. Sun tasoitus oli aika komeat katseltava, taisi vielä kaveri veskarikin vähän yllätty. Tuurin sinne päin, ei siinä mitään ihmeellisempää.